Kyllä se Ismo on niin, että meikäläinen on tullut nyt pahemman kerran huijatuksi. Mä arvasin sen. Mä en mitenkään voi olla sun isäs. Minkä ihmeen takia? No mitäs outoa siinä on? Jos toi asia vaivaa sua niin kovasti, niin kerro Lasselle koko juttu. Sillähän siitä pääset. Hyvää päivän jatkoa ja tervetuloa uudestaan. Mitä, oot sä juovuksissa keskellä työpäivää? Höpö. Ootko sä nyt hyvä mies seonnut ihan lopullisesti? Tällä tavalla sun edellisessä työpaikassa toimittiin. Saunottiin ja kännättiin työaikana. Perhana! Eihän sun tarvitse pelätä mua. Eihän mä nyt ois lyönyt ketään. Ei mulla ei oo kivääriäkään. Minkä takia sä oot nykyään aina niin kireä? No nyt se voivottelu taas alkaa. Mitä sä oikein iniset, mies? Sullahan on nyt kaikki! No kyllä tämä tuli nyt jo selväksi. Hei! Et vaan itse olis läpälläs Ossia. Päästäänkö se hivelemään Ossin komeita lihaksia? Se taitaa olla oikein petovälyjen välissä. Ja nyt turpo kiinni. Ja sä lähdet. Ja vielä pesäpallo mailalla. Ja jos se ei neidille passaa, niin sä saat etsiä itsellesi uuden työpaikan. Tai hypätä sillalta alas, junan eteen. Ehkäpä. Aha, mä oon siis oikeassa. Perhana! Tuommoista ei tehdä kaverille. Ai ei tehdä kaveri. Ei se tietysti mikään puolustus ole. No ei varmaan niin.